Ja. Nytten tuolta. Ja suurennetaan kuvaa täältä. Missä hän on? Täällä. Ää. Mulla on vähän nuoria asioita, mutta jossa on vauvan pää. Tämä, tuolla on käsi. Aha. Ja Tuleeko käsiä? joo, tuolla on sydän. Ei. Täällä on jalat. Miten me saataisiin tää mahtumaan tähän? No nyt tuli hyvin. No, katsopas, nyt hän on täällä pää etukenossa, selkä, jalat, tuolla käsi, tossa hän nukkuu tuolla tavalla. Aha. Noin. Tää on nyt tyypillinen asento sikiöille. Noin, Ai. hyppäsin. No Hän niin. hyppää. Hyppää. Nyt tulee kiva filmi sulle. Tästä näkee tämän mittaamisen ongelman tässä alussa. Pitäisi ottaa suorasta sivukuvasta mitta.